herätys. Nyt on herätys. Sitten täytyy varmaan tehdä jotakin. Mitäköhän sitä pitäisi tehdä? Voikohan sitä vaan tällä tavalla istua? Ihan niin kuin tässä vaan olla vaan. Onko tämä ihan hyvä juttu? Tai entäs jos vaan nukkuu? Nukkuu vaan, vaikka onkin herätyksen aika, jos vaan nukkuu. No, vai jotakin kai se pitäisi tehdä. Mitä minä oikein tekisin? No tuonneko päin minä lähden? Onpa siellä kirkasta. Oho, sinne kai se on kuitenkin lähdettävä. Tuohon suuntaan.